muuten eilen just kurkkasin Norwegianilla, jos sitä syksyä ajattelee, 115 € per lärvi menopaluu. Tosi hyvä. Se pitää vaan sopia. Kyllä sekin on rohkeasti noita käyttelee. Mutta sitten kun käytettyä tuli just niitä tiettyjä, mitä se on ainakin ihan kiinnostaa ottanut ton vastaan. Ja mitäköhän ne on käyttänyt, retkeniä ja no tuolla on varmaan villivanilja, niin kuin se